Joo, eletään huhtikuun 16. päivää ja viimeinen pilikkireissu tälle keväältä tultiin tänne Hossa kansallispuistoon ja Huosilammelle ja kirjolohen pyyntiin. Pari viikkoa sitten ainakin on istutettu silloin aprillipäivänä ja ilmeisesti tänään mahdollisesti tulee uusi kuorma kallaa. Saapi nähdä. Ainakin parkkipaikka oli tuossa sulettu. Niin lähdetään kokeilemaan tästä syvään päältä ja valopilikillä ja tapsi alla sitten on morria. Valopilikkinä toimii tämä Norolanin tämmönen pinkkivalkoinen uisti ja katsotaan tavoitteet, että se houkutteli kallaa ja kala tarttuisi tuohon morriin sitten. Niin lähdetään tällä ainakin liikkeelle. Tänään meille keliksi valikoitu tämmönen oikein niin tyyni ja kirkas keli, että se vähän pilvistä lupasi, mutta ainakin tällä hetkellä on melko tämmönen poutasää ja yöllä oli pakkasta muutama aste ja on se vissiin vielä pakkasen puolella ja päiväksi lupasi tuonne 10 asteen huittele nousevan tuon lämpötilään. Niin mukava viettää kyllä viimeistä pilikkipäivää tällä Hossan perukoilla. Katsotaan onko tänään kalaa syönnillään ja käytellään pääasiassa tänään näitä Norolanin tuotteita ja katsotaan miten alkaa luottamisen velistä kallaa tässä syvään päälle, että pitääkö vaihtaa paikkaa jossain vaiheessa tuonne matalampaan tai jopa tuonne syvempään vielä tuonne. Tai ainakin tämä pilikitään tuolta syvemmästä. Niin nyt on melko lailla syvimmässä kohdassa tässä lammessa ollaan. 26 metriä näyttää vettä. Katsotaan miten tänään käy. Tultiin nyt tähän rantaan 3 metrin vetteen tosiaan ja tästä pystyisi ihan vaikka näköpilikkiin, on sen verran kirkasta kuin vesi. Mutta täällä näkyy olevan 4 muutakin kalastajia liikkeellä ja kello lähestyy kohta 6:30. Ei ainakaan vielä tässä vähän aikaa mitä on ollut, niin ei kukaan vielä saanut mitään. Jos ei ole sitä aikaisemmin jo saanut. Tosiaan valopilikkiä ja sitten tapsia on ja sen tapsin päässä on sitten morrea tai sitten jotain liitsin tyylistä viehettä. Voidaan kokeilla jossain vaiheessa vaikka, jos ei niihin ota, niin ihan värikoukku laittaa tuohon valopilikin alle suoraan. Nyt ollaan tässä tunteroina jo kalastettu tästä vähän syvemmältä ja sitten ihan tuossa läheltä rantaa ja ei ole yhtä kalaa luottamassa näkynyt. Ja tehdään nyt semmonen suunnitelman muutos, että mennään tuonne vähän eri kohtaan. Tuolla on tuommoinen iso laavu ja laeturi, niin siinä on myös semmonen matala, niin äkkiä lähtee syvenemään. Niin mennään sinne ja jos ei siellä kalaa mitään näkymään, niin tehdään sitten tuleet ja syyä sitten välissä. Niin ennen kuin alkaa sitten kala toivon mukaan aktivoitumaan, niin ei ole tässä sen pitempään, kun ei kerta mitään näykään. Hei, nyt on lohi. Kävi tuossa lohi nyt, eka lohi näkyi tänään. Vähän huolimattomasti tuossa oli, en hoksannutkaan, mutta kävi. Se nousi tuohon pilikkiin tuosta tapsi ylite. Olisiko se merkki, että nyt alkaa kalaa liikkuu? Toivotaan. Kello on 9:15 ja tässäkin ollaan jo nyt hetki pilikitty. Yksi ahven tuossa kävi pohjan ja pilikin välissä, vaan sitä ei saatu. Ja sitten kirjolohi nousi tuon tapsi yli tuonne
valopilikki asti, vaan ei se sitten ottanut sekään. Niin pidetään tässä välissä ruokatauko ja toivotaan, että kala vähän aktivoitu sitten ruokatauon jälkeen. Niin käydään nyt syömässä, niin jaksetaan sitten kalastaa tuonne iltaan asti ainakin. Niin vaihdellaan sitten pilikkejä ja katsotaan vaan tarkemmin tuossa ruokailun jälkeen, että mitä pilikkejä meillä tänään on mukana onkaan. Niin tänään käytetään näitä Norolanin eri valopilikkejä. Tässä meillä on tämä Norolanin Arctic Light LED 8-senttisenä ja sen alla värikoukku. Eli vastaistuttelulle kalalle ärsyväriä vähän ja siinä tosiaan koukku suoraan alla, niin jos kala iskee tähän, niin sitten helposti tarttuu. Ja tässä on vaihtava ledi. Tässä meillä on sitten sama pilikki eri värityksellä. Ja tässä meillä on sitten tapsi pilikin alla, semmonen 20-30 sentin tapsi ja siellä sitten toinen pilikki. Ja ajatuksena se, että valopilikki houkuttaa ja huonolla syönnillä sitten kala ottaa sitten tuonne morriin kiinni. Ja kolmas meillä on tämmönen pinkki-keltainen väritys ja siinä sama homma. Tapsi ja sen alla sitten toinen pilikki. Niin voidaan kokeilla vähän isompaa ja pienempää viehettä sitten tuossa tapsissa. Ja viimeisenä meillä tälle reissulle mukana on tämmönen Norolanin Original Winterlight LED. Ja tämäkin on vaihdettavalla LEDillä. Ja kaikki nämä Norolanin pilikit on suomalaista käsityötä ja tällä pilikillä paino on 27 grammaa ja pittuutta 12 senttiä ja erityisesti tuommoisia niin syvempiä vesiä erittäin hyvä ja tarkoitettu raudulle, mutta soveltuu myös muille esimerkiksi jalokalloille. Ja aikaisemmilla reissuilla ollaan kalastettu paljon ahventa ja Norolanin Ice Ice Baby morrit on ollut erittäin mieleisiä ja erittäin hyvin tartuttavia morreja ahvenelle ja varsinkin tämä pinkkiväritys on ollut hyvin toimiva täällä kirkkaissa vesissä. Kävi lohi kiinni tuossa äsken, ei ollut huomio kalastuksessa, niin pääsi tärppi yllättämään, ei pysynyt sitten kiinni. Jospa se nyt alkaa kalaa syömään, niin saatais tarttumaan. Niin harmi homma. Tuolla Huosilammen puolella oli tosi kuollut. Ei siellä näkynyt kuin se yksi kala ja sitten se toinen, mikä kävi tärppäämässä, mikä ei tarttunut. Vaan nyt tultiin tähän toiselle puolelle tuota tietä, tähän Keihäslammelle ja kokeillaan tästä syvään päältä. Tuossa on semmonen toistakymmentä metriä pitkästi vettä, niin kokeillaan tästä muutama metri siimalla ja kokeillaan tästä. Hyvästi kyllä tässä tarkennaa, kun ei tuule juuri nimeksikään tässä tuo harju sen verran suojaa tuota tuulta. Se monesti on sille, että mistä muualta ei tule kalaa, vaan tähän kun tulee tähän syvään päälle, tähän Keihäslammelle. Tästä aina jonkun kalan sattuu saamaan. Katsotaan. Pitää pikkusen herkkuttaa laittaa lisää, kun ei meillä näy pilikkiä luottamassa. Ei nyt ole kalaa tuossa pilikissä kiinni, katsotaanpa ottaako. Lohi ihan selvästi. Ei ottanut. Perä. Se oli se valopilikissä kiinni. Meillä on tapsi tässä ja sitten se alla pilikki vaan. Ei piru ottanut. Katsotaanpa äkkiä paljon kello. Se on 20:03. Siinä olisi ollut kyllä monta tuntia aikaa jo tulla tänne kokeilemaan jo aikaisemmin, mutta sitä luotettiin, että tuolla Huosilammen puolella se kala olisi alkanut syömään, mutta nyt ei ole keritty olla monta minuuttia, niin heti ensimmäinen kala näkyy luottaamassa. No, siitä se lähtee. Jospa me saatais kalaa tässä tälle päivälle. Ja näyttäisi siltä, että saattaisi jopa istusauto käydä tänä iltana tässä, että katsotaan kerkiäkö se meidän kalastusajalle. Nyt sillä on taas kalaa muuten alla. Lohi selvästi. Ei ottanut. Huosilampi, tai tuo Huosilampi, mikä tuossa vieressä on, niin sehän on aika paljon isompi lampi kuin tämä Keihäslampi ja siinä istutetaan paljon enemmän kalaa, mutta ainakin itse on sitä mieltä, että vaikka täällä on sitä kalaa vähemmän suhteessa, niin täällä kalastetaankin vähemmän. Ja niistä kalaa ei välttämättä ole vaikeampi saada tästä. Monesti
Saattaa olla jopa helpompi saada. Istutusauto kävi tuossa ja 3 kallaa siitä jo vilahti ohi, vaan ei yksikö vielä tarttunut. Kyllä se kuitenkin heti aktivoi siellä kallautussa, kun se kävi. Toivon, että jotain kyllä saataisiin. Tässä ollaan nyt tämmösen matalan niemennukan eessä. Tässä on semmonen vajaa 4 metriä vettä. Oletetusti pitäisi ihan hyvä paikka olla. Voidaan vaikka vähän matalempaa mennä vielä, jos näyttää, että ei ole enempää kalaa. Jaa, tässä kävi kalaa, vaan ei tarttu. Niin, tuossa näkyy tuo iso möykky, niin se oli kalaa. Tultiin tähän matalaan, niin tässä ei ole näkynyt vielä mitään. Niin lähdetään tehdä semmonen homma, että lähdetään loppuillaksi takaisin tuohon Huosin lammelle. Ja katsotaan siitä joku semmonen hyvä kohta, mihin sovittaa. Ja joku matala 204 metrin korkeinta. Niin katsotaan vieläkö siellä olisi kalloilla syöntihalukkuutta tälle iltaan. Toki. No niin. Tulee. Kyllä irtoa ainakaan. Voi hyvänen aika. Sinne irtosi kalaa. Tarttuu tuohon jääreen. Voi että. Nyt on kiinni. No niin, tarttuhan se. No niin, kato. Pieni on lohi, mutta tarttunut tähän värikoukulla olevaan norolanniin. Musta punaaseen. Oikein komia. Ei oo iso, mutta kirjalohi kuitenkin. Jees, päivä pelastettu. Nyt siinä on taas. Nyt on taaskin. Ei saa kyllä irtosi. Perhana. Hiljasta on. Se kello lähestyy jo 8. Sanoit, että viimeinen tunti on ollut kyllä hiljasta. Ei ole näkynyt mitään. Vaihdettiin pikkusen kohtaa tänne lähemmäksi parkkipaikkaa. Ja tultiin tähän syvään ihan rannan tuntumaan. Tässä on semmonen reilu 6 metriä vettä. Niin kokeillaan tuosta 3-4 metrin veestä. Niin pikkuhiljaa aletaan lopettelemaan. Pilkkipäivä on lopullaan ja tultiin jo autoon ja laitettiin kamppeet kasaan. Ja tänään saattiin 1 lohi ylös asti ja 2 irtosia ja 2 muuta tärppiä oli. Ja aamupäivä oli tosissaan hiljasta ennen kalojen istutusta, että silloin ei näkynyt kuin 2 kallaa olla luottamassa koko päivänä ja sen jälkeen se vähän aktivoitu, mutta sitten vähän omaa töppäilyä oli, kun ei keskittynyt kalastukseen koko aikaa, niin sitten tärpit jäi sitten tartuttamatta ja sitten 1 kala irtosi koukku oikeesi. Mutta ei siinä mitään, 1 kala saattiin, niin kuitenkin jotain. Niin. Pilkkikausi alkaa olla ohitteen ja suunnataan katseet nyt tuonne avovesikautteen ja jatketaan sitten uusien videoiden parissa. Niin ei muuta kuin kiitos kun katsoit videon ja jatketaan ensi videon parissa. Ciao moro!